Ja, no niin, oikein hyvää päivää kaikille. Penkaan. Ja tänään tuli 26 tilaa ja täyteillä tehtiin spesiaali A eli eeppisen smoothie plus ällöttäinen. Eli mä näytän mitä siihen pistän. Maitoa. Chilikastiketta. Vettä. Mässyä. Sinaappia. Sitruunaa. Marjamehua. Eli totta kai eeppisen smoothie tarvitaan eeppinen smoothie, kun tää on vanhemmille vettelyt. Sen. Ja sit mä ajattelin, aletaan vähän täyttelemään Sitten mä myös maistan. Mitä makusta sitä tulee. Toivottavasti hyvää. Pistään maitoa. Vittu. Tää haisee mun mielessä. Sinaappia. Meni jo ihan sellaisten. Sitruunamehua. No miten on mitä? Vähän se vittu mitään että korkkina. Tää mässyä. Haistan. Bravo. Tästä tulee vuoden 2016 paras smoothie. Tää haisee niin tulis. Tää tulee olemaan niin. Sinne meni. Totta kai. Näitä smoothieja sit tulee. Jos ei nyt miksi mulla on valot päällä, tää koska ei toimi. Sitten papeliakin tossa. Niin pistää vähän lisää, mä haistan nyt. Ehkä sinne sopisi enemmän tätä. Niin jo. Marjamehu meinas unohtua. Se on. Mä oon käyttänyt karkettua, sieltä voi tulla pieniä yllätyksiä mulle. Kädet ihan tosta. Tää on vanhin smoothie. Vittu varmaan aina kun se. Niin helvetti. Tää tulee olemaan niin viimeisesti smoothie. Näin. Otan tuolla muki. Mä vielä ajattelin tuolla. Sitten käytetään shottilasi. Ällöttäinen shotti, ottaisin mun alkoholia. Lopputulos näyttää. Ei tuu mitään. Lopputulos näyttää ei kovin pahalta. Haisee. Siinä on inansa määrä ilon enemmän. Mitä shottia tässä otetaan?
appetit, mä otan menon pillin. Bon appetit, mua kuumottaa ja nyt että ei juo. Tässä on pakko tehdä. Hele. Hyi vittu tää paska. Kerta kiinnompaa. Oh, fuck, tää on pahaa. Testatkaa. Hyvä tulos. Ei vittu, tää pysty juomaan. Tulee vaan mutsille lisää tiskiä. Oi vittu, tännekö sä mennä sitä paskaa? Tota ei voi juoda. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä 26 tilan spesiaalista. Niin tällainen spesiaali. Varmaan seuraava päivänä tulee 50 tilaista. Se olisi moi.